Hei ja tervetuloa! Tänään tutustumme kahteen upean Sonoran digitaalipianoon, Sonora A:han ja Sonora B:hen. Nämä kaksi mallia ovat usein asiakkaidemme vertailussa ja niitä vertaillaan yleisestikin netissä. Olen ottanut kollegani Davidin mukaan tänään vertailemaan näitä kahta mallia. Kyllä, juuri näin. Puhumme nimittäin siitä, mitä eroja näillä kahdella soittimella on käytännössä. Joten aloitetaanpa. Sonora A on näistä kahdesta mallista ilmeeltään kevyempi. Se on hieman matalampi, kevyempi ja siinä on nämä täyspuiset sisäjalat, jotka mielestäni antavat sille todella upeaa ja skandinaavisen muotoilun. Kyllä, ja Sonora B vie hieman enemmän tilaa. Sekä visuaalisesti että äänellisesti, mistä puhumme lisää hieman myöhemmin. B-malli on valmistettu kokonaan massiivisesta pähkinäpuusta. Siinä on hienoja messinki-yksityiskohtia siellä täällä ja leveä nuottiteline. Ja siinä on myös kiinteästi asennettu pedaali, toisin kuin A-mallissa. Molempiin malleihin on mahdollista ostaa yhteensopiva penkki. A-mallin kohdalla saa tämän hieman kapeamman penkin, jonka puun väri sopii pianoon. Eli joko tämän tammiviimeistelyn, jonka näemme tässä, tai pähkinäpuuviimeistelyn, jonka voi myös valita. Lisäksi istuimeen voi valita useita eri värejä. Kyllä, ja Sonora B:n penkki on ilmeeltään hieman erilainen. Se on hieman leveämpi ja istuimeen voi myös valita eri värejä. Mitä koskettimiin tulee, molemmissa malleissa on 88 täyspainotettua kosketinta. Kyllä, ja molemmissa on progressiivinen vasarakoneisto, joka tekee koskettimista hieman raskaammat alhaalta ja kevyemmät ylhäältä. Näissä kahdessa pianossa on kuitenkin kaksi erilaista kosketinkoneistoa. Suurin ero on se, että takanani olevassa Sonora A:ssa on sileä kosketin pinta, mikä on tyypillisempää useimmille digitaalipianoille, kun taas B-mallissa on mattapintaiset koskettimet, jolloin sormet eivät luista niin helposti soitettaessa. Kyllä, juuri niin. Kyse on oikeastaan siitä, mistä pitää eniten ja mihin on tottunut. Kumpikaan ei ole sinänsä toistaan parempi. Ei, mutta joka tapauksessa B-mallissa saa hieman päivitetyn vasarakoneiston. Niin saa. Molemmat mallit käyttää tätä Friends Dream äänilähdettä, jota käytetään nykyään monissa digitaalipianoissa. Molemmissa on 188 äänen polyfonia, joten molemmista saa rikkaan ja luonnollisen äänen. Kyllä, ja 188 äänen polyfonia varmistaa myös, etteivät äänet katkeile soitettaessa monimutkaisia kappaleita. Sonora A on varustettu 2 6 watin kaiuttimella, jotka antavat hyvän ja täyteläisen äänen, mikä riittää useimmille kotisoittajille. Kyllä, ja Sonora B:ssä on 20 watin kaiutinta, mikä antaa äänelle enemmän syvyyttä, ja se kuuluu erityisesti matalissa äänissä. Jota jos soittaa usein ilman kuulokkeita, Sonora B on selvästi parempi kaiuttimiensa puolesta. Kyllä, molemmat mallit ja muutkin Sonoran pianot ovat toiminnoiltaan melko yksinkertaisia. Valittavana ei ole useita eri pianon ääniä monia toimintoja, joiden välillä voisi vaihdella. Niissä on vain virtapainike ja äänenvoimakkuuden säädin, mikä tekee näillä soittamisesta hyvin helppoa. Tämän ansiosta niissä ei ole ylimääräisiä painikkeita, mikä näyttää visuaalisesti todella upealta. Molemmat nämä kaksi pianoa on täysin identtisiä, mitä tulee niiden liitäntämahdollisuuksiin. Molemmissa on Bluetooth, MIDI ja audio. Niissä on USB to host -liitäntä. Niissä on linjatulo ja lähtö sekä 2 kuulokekiliitäntä. Kyllä, eli molemmat sopivat erinomaisesti sovelluksiin, opetukseen, tallennukseen ja niin edelleen. Kumpi näistä kahdesta mallista sitten kannattaisi valita? Kannattaa valita Sonora A, jos haluaa tämän minimalistisen muotoilun, mutta haluaa silti nämä täyspuiset jalat. Sonora A on myös malli niille, jotka eivät tarvitse Sonora B:n lisäkaiuttimia ja jotka pitävät enemmän Sonora A:n koskettimien sileästä pinnasta. Juuri siksi kannattaa valita malli B, jos haluaa kaiuttimilta hieman enemmän ja sen päivitetyn kosketin tuntuman, jonka se tarjoaa. Lisäksi Sonora B on muotoilultaan hieman ylellisempi valinta. Kyllä, se on totta. Sonora B on soitin, joka on valmistettu täyspuusta ja vie visuaalisesti hieman enemmän tilaa huoneessa. Ja siinä on tosiaan se ylellinen ilme, jonka mainitsit. Valitsitpa kumman tahansa soittinen, saat joka tapauksessa todella hyvän pianon. Tässä oli hieman ajatuksiamme näistä kahdesta Sonoran huippumallista. Jos ne herättimme mielenkiintos, voit tulla kokeilemaan niitä paikan päälle, joko Aarhusissa, Kööpenhaminassa tai Tukholmassa. Soittimet voi tietysti ostaa osoitteesta digitaltpiano.com. Jos teillä on kysyttävää, kirjoittakaa ne kommentteisiin, niin teemme parhaamme vastataksemme teille. Kiitos paljon kun katsoitte ja nähdään seuraavassa videossa. Heippa!